Pommi laulaa, se olisi Justin Bieber. Kato nyt ihan sooneen. Sinulla on turpa. Turba. Oh, nyt alkoi soida lissut. Sinnehän nyt meni! Eikö nämä on ne kaikki? Sitten oli yhtä, että ei kun nämä on ne, mitkä laitetaan hevoselle sen jälkeen, kun on laitettu ratsastuskengät jalkaan. Ei oo ollut hauskempaa. Tai ehkä joskus. Tykkäätkö sä Kaija Koosta? Ei mennä Eerikän luo. Oh. Luppa! Luppa! Rehu enemmän. Nauttia tästä ilmasta. Tuulen virehiuksissa. Ette tule päälle, herra jestas! Minä kuvaan video. Ei tää kuva taas. Jarru ei vaan oikein toimi. Mä aika papa. Mä sain täydellisen paparatsikuvan.